Voi hyvänen aika tuossa näitä uutisia. Ilmanen kahvi saa jämsäläiset jonottamaan yön yli. Vittu. Kahden akka yöllä ja jotkut pituun jaahopiat ollut tulla jonottamassa ilmasta kahvia. Mitä helvettiä nyt? Vittukaan, että kyllä mulla ainakin kahvinkeitin on kotona, että ei tarvi lähteä kahden akka yöllä ärkioskin pihaan seisomaan tässä. Vittu, sopa ärkioskin tämän ilmaiset kahvit. On se, kyllä se täytyy sanoa, että on ne ihmiset kyllä jaahopäätä. Elikkä mitä vaan ilmasta on jaossa, niin sille koko yö jonotettu. Ei ota, että pas tuosta testittiin tuommoinen... Mikä vittu, Cafe Arome. Hieno tumma pahtoinen premium kahvi. Kallis on, 4,50 on tämä... 4,50 on tämä paketti. Siinä on tuo paahtoaste niin kolmonen. Brasiliasta, Kolumbiasta ja Keniasta. Testataan. Tuoksu on semmonen oikein semmonen täyteläinen kahvin tuoksu. Ai ai ai. Kyllä sitä vaan tuota kahvia pitää joka päivä suoha, että rupeaa vituuttamaan ihan vituus, jos ei suoha kahvi. Hyvänmakuinen kahvi, että tullut heti se... Kyllä tässä tunnistaa heti, että tämä on niin kuin tumma paahto. Minä en tykkänyt sitä tumma paahto kahvista. Vaikka ei tuossa se paahtoaste ollut kuin kolmonen, mutta on hyvä. Kyllä se on 5/5 tälle kahville. 5/5. Paljonko Bruno sanoo arvosanaksi? Istu. Ja mun luukku pystyssä. Pinkki on tuossa esillä. No niin, Benjamin. Olette salaisen palvelun kuulustelussa. Kertokaa heti, missä pommi on. En tiedä mitään mistään pommista. Missä pommi on? Mikä pommi? Kertokaa nyt, missä pommi on. Ei minulla ole mitään pommia. Missä se pommi on, vittu? Missä se on? Joo, on tässä Prismaan menossa. Prismaan. Eihän tulla paska makaa sinne, kun sehän on nykyään vittu Tokmanni nyt. Se on muuttunut sen nimi, niin sama paska, eri nimi, mutta minä olen nyt sen nimennyt uudestaan. Se ei suinkaan ole Tokmanni, mutta se on paska tokka nyt. Paskatokka! Siinä on se uusi nimi. En nyt paskatokassa tällä kertaa mennyt käymään, mutta nyt mennään Prismaan. Koska Prismassakin on vittu halvempaa maito esimerkiksi, niin maito maksaa 88 senttiä, niin paskatokassa maksaa euro 99 senttiä. Vittu Prismakin on halvempi kuin paskatokka ja paskatokasta kun ei saa kuin paska. Jaha, siinä on Zubelsin osasto. Zubelsille talavitakki on siinä. Tää nyt ei jouveta valitettavasti kaahtumaan. Joo. On se iso kaappa tämä Prisma kyllä. Siinä on näköjään Zubelsin vaipat. Zubelsille siitä laitetaan Pampers Baby Dry Easy Up. Ei. Nyt on käyty kaupassa ja katsottaa sitten tuolla sisällä kotona niin kauppakassa. En mä muistakaan, että milloin kanssa kauppakassivideota on tullut. Legendaarinen vittu kauppakassivide. Joo, musta kaveri rupes siellä, mustamurinen rupes siellä syömään. Katsottaa sitten kauppakassi, mitä täällä on. Vittu, siinähän on Löyppäris Liil. Löpers liila kahvia. Your Rupelium blend is a medium rust coffee with fruity aromas and a rounded sweetness. Karstadista on tämä kahvi. Minähän asuin tuossa aika lähellä tuota Karstadia. Silloin kun minä Ruotsissa asuin. Aika lähellä Karstadiahan minä asuin. En ole tätä Löpersin liiloa en ole testannutkaan. Mitäs sitten? Siinä on viola ruohosipuli, tuore juusto, pari pakettia.
kakkia. Tummaa makaronia. Iso pussi ja pikkupussi. Vittu. Ketsuppia. Tää on punaista maettoa. 4 pykälettä. Mitä helvettiä? Onko teillä nyt maitopurkki? Ai, vittu rikki. Voi vittujen vittujen vittu tuas. Saatana on se nyt perkele. Sen kerran kun tämä kaappakasikki nyt tehdään, eikö teillä nyt joku saatana on rikki sitten vittu. Saatana, saatana. Ei vittu. Ei vittu näitä vehkeitä tuas. Ja sitten on tuota ruispaloja. Tumma herkku. Tämä on muuten hyvää ruisleipää, tämmöstä tummaa. Tämmöstä tummaa ruisleipää.